Niin, hauskaa iltaa kaikille ja viimeistä viedään. Elikkä yhdistetty. Ajattelin kertoa tänään lyhyesti alkuun meidän noususta, vähän mistä tilanteesta lähdettiin liikkeelle ja sitten mennään siitä koko ajan eteenpäin sillä tavalla, että käydään jonkun verran läpi, ei hirmun tarkasti henkilökohtaisella tasolla, mutta jonkun verran Herolla Ilkka ja Hirvosen Eeron harjoittelua ja sitten kestävyyspuolta, kun ajatellaan sitä, että miten, minkälaisia periaatteita meidän kestävyysharjoitteluun kuuluu ja niitä muutoksia. Me ollaan aika isoakin muutoksia minun mielestä tehty se vuosien varrella. Ehkä ne tässä hetkessä tuntuu siltä, että aina kun vuosi kerralla mennään eteenpäin, että muutokset on aika pieniä, mutta jos katsotaan nyt sinne 2012, milloin minä aloitin työn, niin siihen hetkeen kun miettii, niin aika paljon on asioita muuttunut. Eli tästä lähdettiin liikkeelle. Oltiin pohjalla 2012, varmaan vähän aikaisemminkin. Ketä ei kiinnostanut, ei oikeastaan mediaa, eikä tuntuu, että paljon valmentajia urheilijoitakaan enää tämä homma. Ja jos siitä kuuluu vähän huhuja siitä, että pitäisikö yhdistettyä jopa mäkihyppy haudata Hiihtoliitosta. Se oli tavallaan ihan oikein, että tämä huippu-urheilija, jos ei menestytä, niin se kuuluu asiaan. Maailmankapissa ja Continental Cupissa, eli tämä Continental Cup on tavallaan niin kuin nuorille ja nouseville tähdille varattu sarja maailmankapin alapuolella. Siellä oli erittäin heikkoa menestymistä nuorten maailmanmestaruuskilpailussa, muun muassa Hinterzartenissa 2010, niin kukaan urheilija ei sijoittunut 30 parhaan joukkoon henkilökohtaisessa kilpailussa, kunnes sitten 2012 alkoi vähän hommat paranemaan, mutta tämä oli kuitenkin lähtötaso, ja näistä pojista, ketä meillä oli, niin koottiin ensimmäinen maajoukko silloin, kun minä aloitin 2012. Ja tämä ei tietenkään ollut poikien vika, missä tilanteessa oltiin, tämä on varmaan niin kuin monessakin yhteydessä puhuttu, mutta tämä on niin kuin hieno esimerkki siitä, miten niin kuin lajit menee sellaista aaltoliikettä, että välillä tulee niitä nousukausia ja välillä menee sitten vähän heikommin. Ja aina pitäisi kuitenkin vastuussa olevien valmentajien muistaa se, että tuotantolinja on aina kunnossa. Ja mäkihypyssä ja YH:ssa se ei valitettavasti ollut jostain 2000-luvun alusta näitä parhaita menestysvuosia, niin silloin hukattiin tämä jatkuvuus. Ja urheilijapolun idea, että olisi voitu silloin huippuaikoina, kun oli näkyvyyttä, oli rahaa, oli mahdollisuuksia rakentaa sitä tulevaisuutta, niin sitä ei tehty. Tästä nuoret pojat valitettavasti kärsi. No siis tästä kuopasta aiheutui se, että molempien lajien harjoittelu, se koko kulttuuri oli pohjamudissa. Se oli pikkuhiljaa unohtanut, sukupuoli vaihtui, vanhat urheilijat lähti pois, heidän valmentajat poistui sieltä, urheilijat väheni, niin poispäin. Ja ei oikein tietty, mitä pitää tehdä. Sitten ei oikeastaan tehty mitään. Vähän tehtiin, mutta niin kuin ei sitä voi niin kuin harjoitteluksi sanoa. Minä samaan aikaan katson sitä tilannetta Virosta, kun olin Virossa 5 vuotta valmentajana. Mietin sitä, että miten se niin kuin noin kauan voi kestää semmoisella harjoittelun kulttuurilla, mitä täällä tehtiin. Mutta sitten tulikin se romaus 2010-2012 siellä välissä suurin piirtein. Ja sitten mentiin aika nopeasti pohjaan. Ja niin kuin näkyy tästä kuvastakin, niin, tai viimeisten vuosien aikana, että miten vaikeaa sieltä on ollut nousta. No onneksi me YH:ssa uudelleen organisoitiin tämä valmius 2010. Tarkoittaa sitä, että tehtiin hyvin vahva maajoukkue tai hiihtoliittopohjainen järjestelmä, missä on nuoret juniorit, noin 10, tai sanotaanko 11-14-vuotiaat. Sitten on nuorten maajoukkue 15-18-19 suurin piirtein tätä luokkaa. Sitten on maajoukkue. Kohdennetaan resurssit yhteen kasaan, harjoitellaan samassa paikoissa. Jopa aluksi oli niin, että kaikki, oli 30-35 lasta sitä nuorimmasta maajoukkueeseen. Ja kun lapsista puhutaan, niin maajoukkue koostui yli niin kuin Ilkka Herosta, mikä oli 17-vuotias kaveri. Että koko porukka samaan paikkaan, kaikki valmentajat sinne ja tehtiin yhdessä sitä harjoittelua ja sitä lähdettiin liikkeelle. Pieni laji, pienet resurssit, ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa. Samaa yritettiin tätä uudelleen organisaatioon 2005 Pelkosen Jyrin kanssa, 2007 seuraavan kerran, mutta silloin sitä ei katsottu tarpeelliseksi, koska menestyminen oli niin hyvää. 2010 se onneksi saatiin käyntiin ja siitä tavallaan lähti tämä pyörä pyörimään eteenpäin. Itse olin siinä se junioriryhmän valmentajana 2 vuotta, samalla kun olin Virossa päävalmentajana. Sillä tavalla on ollut mukana tämän nousu ihan koko aaltopituudelta. No tässä on tätä käyrää sillä tavalla, että se on niin kuin vuodet 2005-2015. Nämä harmaat on maailmankapin kokonaiskilpailuiden pistesaldo, minkä verran joukkueen se on vuoden aikana pisteet. Ja täällä Suomi oli kokonaiskapin toinen vuonna 2005-2006. Täällä 6 urheilijaa oli maailmankapin pisteellä.
Sitten merkille pantavaa tässä vuosi 2008-2009 Anssi Koivuranta voitti Malmin kokonaiskilpailu. Vielä oli yhteispisteet, oli aika hyvät, mutta vain 4 urheilijana Malmin pisteellä. Ja samaan aikaan tästä Continental Cupista, mistä puhuin, tämä nuorten kilpailusarja, niin täällä 125 pinnaa, 330, 105, 76. Eli tuommoinen 4-5 vuoden periodi. Eli nuoria ei enää lähetetty kilpailemaan sinne. Ja samaan aikaan heidän valmentautuminen kotimaassa unohdettiin. Eli se maajoukkue vetoinen valmennus oli ihan olematonta. Ja tässä on tämä ongelmakohta, että se tuotantolinja unohdettiin. Ja sieltä pojat jätti poikkeen tai ei kehittynyt. Ja jos tällä tavalla näin monta vuotta tärkeässä ja jätetään niin kuin, tai ei valmentauduta ammattimaisesti, niin se valitettavasti jättää aika ison loven siihen urheilun kehitykseen. Sitten esimerkiksi täällä me aloitettiin tästä 2013, tässä oli minun ensimmäinen päävalmentajakausi. Täällä Continental Cupin piste rupesi pikkuhiljaa, täältä kun uudestaan organisoitiin systeemi, ruvettiin viemään nuoria tänne kappeihin pikkuhiljaa. Ei ne vieläkään mitään valtavan kovia nämä pistemäärät täällä ollut, mutta kuitenkin jotakin. Nuoret oppi kilpailemaan siellä. Ja täällä kaudella 2013-2014 niin Maalan Cupissa sai kuitenkin jo 4 urheilijapisteitä ja Continental Cupissa sai 12 eri urheilijapisteitä, kun täällä puhuttiin, että niitä saa 1 tai 2. Eli täältä pikkuhiljaa liikkeelle 12 urheilijapisteelle ja täältä pikkuhiljaa sitten yksi kaveri kerrallaan kohti Maalan Cupin kilpailuita. No, tämä on tämmöinen, mitä hiihtovauhtia olen vuosikausia vertannut. Tämä näyttää vähän sekaiselta, mutta tarkoittaa sitä, että tässä kulkee siis vuodet täällä alarintussa näin. Ja tässä vertaan aina hiihto-osuuden viidenneksi nopeampaa. Eli kuka hiihtää sen 10 kilometrin hiihto-osuuden viidenneksi nopeinta aikaa aina kussakin kilpailussa. Ja sitten nämä sekuntierot täällä näin, niin nämä on niitä sekuntia, kuinka monta sekuntia urheilija häviää yhtä kilometriä kohti sille viidenneksi nopeammalle. Eli esimerkiksi jos tuolla lukee vaikka 13,4 sekuntia, niin se tarkoittaa sitä, että 10 kilometrillä urheilija häviää 130 sekuntia vähän yli sille viidenneksi nopeammalle, eli vähän yli 2 minuuttia. Ja tässä, siitä kun lähdettiin liikkeelle, niin kun katsotaan keskiarvo, tässä esimerkiksi Janne Ryynäsen käyrä on tässä, eli hänen paras kausi oli sillä tavalla, että hän hävisi 6,15 sekuntia keskiarvoisesti kauden aikana per kilometri hiihto-osuuden viidenneksi nopeammalle, eli noin minuutti. Ja kun tätä joukkueen keskiarvoa katsoin, niin se on 10-11 paikkeille, eli semmoinen minuutti, 40 minuutti, 50 tuli pataan 10 kilometrillä, mikä on aika paljon, 10 kilometrin hiihdossa. Tässä on vertailukohtana Ilkka Herolan käyrä. Heti tulokaskaudella oli maajoukkueen nopein, hävisi 8 sekuntia per kilometri viidenneksi nopeammalle. Ja pikkuhiljaa harjoitteluvuosien myötä on menty siihen, että viime kaudella hän oli toiseksi nopein hiihtäjä koko Siruksessa ja hiihti 60 per kilometri nopeammin kuin viidenneksi nopein. Eli silloin enää Alessandro Pittin oli parempi, mutta niin kuin tämä hiihtovauhti on ihan täysin eri luokka, eli puhutaan 2 minuutin kehityksestä. Jos verrataan tähän, niin minä kohta näytän koko ton maajoukkueen ringistä tuossa myöhemmässä vaiheessa, mutta tämä oli siis se hiihdon taso. No, sitä ajattelin silloin, kun tulin tähän, että niin kuin, ei mitään, että 2018, 6 vuoden päästä, niin tämä joukkue taistelee podiumeista. Mutta sitten jossakin vaiheessa aloin miettimään, että ei tämä toteutua tämä homma. Sotsi 2014 ja Falun 2015 MM-kisat oli aika vaikeita. Ja siinä vaiheessa niin alkoi miettimään, että uskon minä tämmöiseen juttuun. Ja tuli, että niin kuin sitä valmentaja miettii, kun tulee vaikeita päiviä, että ei tämä niin kuin mitenkään toteutua. Ja sitten sitä aina sitä tietenkin, että pitkän matkan päähän on niin kuin helppo huudella. Että nyt esimerkiksi pystyn vaikka sanomaan helposti, että joo, että 5 vuoden päästä meillä on helposti niin kuin maailman paras maajoukkue, koska kukaan ei sitä muista enää siinä vaiheessa. Mutta kyllä vaan nyt kun olympialaiset tuli ohi, niin aika moni median edustaja tuli kyselemään, että muistat kun sanoit silloin, kun lähdit tähän työhön, että tämä oli sun tavoite silloin, että kyllä ihmiset muistaa sen, että siitäkin pitää huoli, että mitä aina puhuu, että kyllä tarkasti sitä seurataan, mitä tapahtuu. Mutta tämmöinen tavoitemalli meillä oli ja sitten se kuitenkin, niin kuin nyt tiedetään, niin aika hyvin toteutui. Viime talvena oltiin melkein poikkeukset jokaisessa kilpailussa, oli vähän joukkuekisa, pari sprintti tai henkilökohtainen, niin oltiin podiumtaistossa mukana. Muutama podiumkin tuli, 8 kappaletta, kun niitä muistaakseni tuli. Henkilökohtaisia 6, 1 joukkuekilpailu ja 1 pari sprintti. Se on ollut hienoa, että muutenhan tämä ei olisi mahdollista, mutta Hiihtoliitto
on ymmärtänyt sen, että kun me lähdettiin pohjalta, niin pitää olla rauhassa tai rauha tehdä töitä. Rauha onnistua, rauha epäonnistua. Ja kun rakennetaan uutta kulttuuria kokonaisuudessa, niin se ei niin sormia napsauttamalla tapahdu, vaan vaatii vuosia. Ja mikä niin oikeastaan tänäkin päivänä, jos seuraatte meidän urheilijoiden haastatteluta, vaikka olympialaisten jälkeen, kun pojat oli 6. ja 8., niin he jo niin kiirehtii haukkumaan itsensä ja olemaan hyvin pettyneitä siinä sen takia, että kukaan muu ei sitä enää ei saa sitä mahdollisuutta. Ja tavallaan se niin tinkimätön se että oikeastaan aina mahdollisuus oli olla niin, tai tehdä tinkimätöntä työtä ja olla niin rehellinen sen tuloksen edessä, että me tavallaan saatiin se kulttuuri muuttumaan. Kaikki tekoselittely, kaikki hifistely pois, kova työnteon kulttuuri vaan, ja se on osittain nyt jo ehkä vähän meidän heikkouskin, että on vaikea olla armollinen itselle ja antaa sen tuloksen tulla ja olla se rockistara, mikä arvokilpailussa pitää olla. Ei ne pojat huonosti ole missään nimessä menestynyt, mutta niin kuin tämä pohja pitää, tämä niin kuin näkyy siitä, että lähdettiin brutaalisti liikkeelle ja koetaan edelleen kun runtaa se tulos sieltä, vaikka se ei väkisin tule. Joo, niin kuin sanoin, niin pakko kasvattaa uusi sukupolvi. Tietenkin tämä on koko ajan pitää rullata, että sitä uutta sukupolvea pitäisi tulla säännönmukaisesti sinne. Näin se pitäisi olla, mutta kun se ei ole aikana onnistunut, siihen tuli selkeä katko, kaikki kunnia näille urheilijoille. Se minua harmittaa, että varmasti näiden huonojen harjoitusvuosien takia monikaan heistä ei saavuttanut sitä omaa potentiaalia, mikä olisi ollut mahdollista saavuttaa. Se on sääli juttu, se ei ollut heidän vika, se on meidän valmentajien valmennusjärjestelmän vika minun mielestä. He yritti parhaansa, mutta niin kun se kävi selville suurin piirtein 2014-2015, että sieltä niin kuin ihan maailmanhuippuja ei tule. Ja pitää niin kuin antaa sen myllyn pyöriä ja odottaa uusia poikia haastamaan heitä. Ja taustalla tämä systeemi koko ajan rakentui pieni askelin. Sitä itsekin mietin, että tuleeko tästä mitään, ollaanko me oikeasti oikealla tiellä. Ilman Herola Ilkkaa tuskin enää olisin tässä. Ilkka piti meidän liekkiä koko ajan elossa ja sen avulla pystyi perustelemaan seuravalmentajille, henkilökohtaisen valmentajille, että kyllä me tällä tulee, että tämä homma pelaa, että annetaan vaan aikaa ja jauhetaan vaan menemään, mutta kun rehellisiä olen, en minä välttämättä siihen itsekään aina uskonut. Joka toinen päivä tulee semmoinen, että ei tämä niin pelaa tämä homma, ja sitten taas kun tulee niitä hyviä päiviä, niin sitten tajuu, että hei, että kyllähän tästä sittenkin niin menee, ja se on vieläkin ihan samalla tavalla, että se valmentajan psyyke niin hakee sitä, vaikka sitä ei tietenkään ulospäin, eikä tällä rehellisesti pitäisi sanoakaan, mutta näin se vaan niin menee. Eli Ilkka tavallaan teki nousua. Taustalla minä kuitenkin tiesin, että meillä on hyviä junnuja tulossa. Kansainvälisissä kisoissa junnut pärjäs tosi hyvin. Mutta se, että kun aikaa vaadittiin valtavasti, niin sitä miettii, että onnistuuko. Ja alkua voisi kuvata sillä tavalla, että yritystä ja into oli varmasti enemmän kuin järkeä. Tarkoittaa sitä, että niin kun harjoiteltiin varmaan vähän liikaa, tuli rasitusvammoja ja muita tämmöisiä jonkun verran. Ja aina niissä harjoitusvalinnoissa tai harjoitusmäärissä ei välttämättä ollut järkeä, vaan sitten vasta pikkusen myöhemmin, kun analysoin omaa toimintaa, niin alettiin muuttamaan sitä harjoittelua. Mutta niin kun ehkä tärkein kuitenkin, kun ajatellaan sitä koko kehittymisen polkua, niin oli se, että ylipäätään lähdettiin tekemään kovasti töitä ja siihen väistämättä kuuluu se, että joskus mennään vähän perseellä puuhun ja tulee näitä pieniä virheitä tehtyä matkan aikana. No sitten siitä ensimmäisiä tommosia positiivisia signaaleita. Eli vuotta, tai se on samana keväänä, kun aloitin päävalmentajan työt, niin Ilkka Herola voitti nuorten MM-hopeita Turkissa. Sitten seuraavana vuonna 2x4. Ja Sotsin olympiavuonna, niin Ilkka oli sitten taas hopeella. Oli Sotsissa 14 ja yksi tässä maailmankapin kilpailussa oli Oslossa 4. Ja oikeastaan siihen ei mitään tämmöistä muuta merkittävää kansainvälistä menestymistä ollut, jos nyt näitä joku pitää merkittävänä menestymisenä. Ehkä hänen ikäiselleen kaverille se oli jo hyvää. Mutta voitte kuvitella vaikka Ilkkakin tässä, niin me oltiin olympialaisiin valmistavalla leirillä Oberstdorfissa. Ja minä kävin hänet viemässä nuorten MM-kilpailuihin Val di Fiemmeen. Ilkka kilpaili siellä. Olikohan 2 vai 3 päivää pelkästään Valdifiemessä, kilpaili henkilökohtaisen kilpailun, kävi voittamassa nuorten MM-hopeita, sitten mä hain sieltä poikkeen, jatkettiin valmistavaa leiriä Oberstdorfissa ja lähdettiin Sotsi-olympialaisiin, ja siellä sitten oli 14. Samaan aikaan hän valmistautui ylioppilaskirjoituksiin,
Ja tavallaan se nuori kaveri, 18-vuotias, koko ajan paineet hartioilla. Onpa hän SM-kisoissa, ylioppilaskirjoituksissa, olympialaisissa, nuorten MM-kisoissa, niin aina häneltä vaan odotettiin sitä menestymistä. Valtava paikka, valtavan kova paikka nuorelle kaverille, mutta se mies on taistellut ja käynyt läpi semmoisen mankelin, että tuskin enää paljon pahempaa elämän aikana löytyy. Että varmasti henkinen kantti on ollut koetuksella, mutta se on selvinnyt siitä ja mennyt hienosti siitä huolimatta eteenpäin. No Ilkan jälkeen tämä putki alkaa niin muodostumaan. Leevi Mutru tuli Faulin MM-vuonna, oli nuorten MM-kilpailussa 11, mikä on jo hyvä siihen, kun vertaa, että niin kuin oikeastaan Ilkan lisäksi niitä paljon niitä top 30 sisässä olevia sijoituksia ei ole tullut viimeisenä vuosina. Sitten yllättäen saatiin Faulin MM-kisossa tässä Teamsprintissä tai pari viestissä neljässiä. Sitten 2015-2016 Ilkka jatkaa hyviä suorituksia, oli eka podium. Maailmankapin kokonaiskilpailussa 10. Sitten Eero Hirvonen sai pitkät aikaiset sairastelut selätettyä, oli nuorten MM-kilpailussa 4. Ja sitten saatiin joukkuekisassa pronssia. Tämä oli muistaakseni, olisiko 10 vuoteen vai peräti 15 vuoteen ensimmäinen joukkuemitaali. Eli niitä ei ihan niin kuin putkena ole tullut. Continental Cupin voitto, ensimmäinen 10 vuoteen. Ja tämä junioreiden kestomenestyminen, ja nämä juniorit tarkoitan siis, heillä on tämmöisiä kansainvälisiä kilpailuita 1-2 kertaa vuodessa, ja siellä sitten ne on sitten tämmöisiä 3-4-15-vuotiaita, että aika junioreita vielä, mutta siellä on niin vuosikausi, niin kuin edelleenkin meiltä löytyy hyviä junioreita, ketkä pärjää sillä vuodesta toiseen hyvin. No sitten Lahden MM-kisan vuosi, Arttu Mäkiaho voitti MM-kultaa ja hopeeta, ja Atte Korhoni 8. Atte nousi tänä vuonna maajoukkueeseen, Ville Karhuma 13 ja Villekin on tuossa käynyt kokeilemassa siellä. Eli tässä pikkuhiljaa putki alkaa muodostumaan, mutta kun me aloitettiin 2010 tämä uudelleenorganisointi, niin kaikki nämä pojat on tullut sen putken läpi, sen pienten poikien ryhmän kautta. Karhuma Villekin muistan, kun haastattelin siellä, Ville oliko se 11-vuotias, niin tuo kahtuminen on kuin tyhmä, kun kysyi, että mikä sun tavoite on, niin sanoi, että olympiakunta tietenkin, että muut pojat samalla tavalla, että niin kuin hyvin pienestä olen ollut tavalla tai toisella heidän kasvutarinansa taustalla tässä ja sillä tavalla niin kun tunnen nämä pienen lajin pojat hyvin. Ja tässä sieltä Rasnovista, Romaniasta, tuo nuorten joukkue, mikä voitti sen mitalin. No sitten tämä pahin tilanne jää pikkuhiljaa taakse. Niin kuin tuo äskeinen putki tuossa näytti, että se alkaa pientä toivoa tulemaan. Ei ne tietenkään suurelle yleisölle vielä näy nuorten mitalit millä tavalla, mutta se antoi mulle itselle tietoisuuden, että tässä nyt on hyviä nuoria tulossa, ei edelleenkään mitenkään valtavan paljon, mutta kuitenkin niin kuin näistä pystyy rakentamaan joukkueen, koska valmentajan huolien määrä on sillä tavalla niin kuin aina vakio, että kun yhden saat menemään eteenpäin, niin sitten alat heti miettimään, miten siellä tulee toinen, koska ei mikään joukkue voi olla yhden urheilijan varassa. Kun se toinen tulee siihen putkeen, niin sitten aletaan miettimään, miten se kolmas tulee. Ja kun se kolmas tulee, niin joku sitä loukkaantuu, ja sitten on taas kaksi vaan, ja se on kuitenkin semmoista peliä siinä, että jonkunlainen paniikki on aina päällä. No miten me tehtiin sitä työtä sitten, niin tämä on siis hyvin, hyvin pelkistetty versio siitä, mutta minä tilasin näiltä Norjan tutkijoilta kaikki heidän maastohiosta tekemät tutkimukset, mikä käytiin siellä Trondheimissa Olympiatoppenissa yhden maailmankapin aikana testaamassa kaikki, tai tavallaan YHn urheilta testattiin siellä, ja sitä haettiin niin meidän lajille semmoista niin kuin teoriapohjat, tai millä tasolla meidän urheilijat maastohiidossa on, ja sitten samalla tämän Sandbagin kanssa juttelin sille ja pyysin, että jos hän voisi lähettää mulle kaikki nämä tutkimukset, mä lueskelin ne läpi siinä yhtenä keväänä, ja sitten tietenkin tähän protokollaan kuuluu se, että aina kun ollaan salilla tai harjoituksessa, mä seuraan muiden joukkueiden harjoituksia siinä sivusilmällä ja kyselen paljon, että miksi ne hommat pelaa niin kuin täällä, miksi teet tämmöisiä harjoituksia, tai mitä teidän, ylipäätään miten teidän urheilijat harjoittelee, ja sitten kun on luotu semmoinen mieli, että tahtoo niin kun, tai vähän liikaakin aina miettiä niitä asioita, niin paljon pyörittelen niitä ja aloin niin hakemaan sitä omaa linjaa. Ehkä tähän asti se oli ollut semmoista tuonne 2015-2016 vähän semmoista, että tehdään vaan paljon, mutta oltiin totta kai analysoitu meidän tekemistä, mutta semmoista syvää ymmärrystä ei vielä ollut, että mihinkä se oikeasti perustuu, että niitä nuoria poikia oli alkanut nousemaan. Ja tämä työ koko ajan tuli siellä taustalla, eli se oma analyysi, miten ollaan harjoiteltu, minkälaisia testituloksia on ollut, miten on vaikuttanut kisatuloksiin. Mä pyrin piirtämään siihen sitä viivaa sillä tavalla, että niin kun, mikä näiden asioiden suhde on, mikä oikeasti vaikuttaa, mikä vaikuttaa vähän vähemmän tai mikä on niin kun ylimääräistä härpäkettä ja pitää sulkea pois.
Ja pikkuhiljaa sieltä alkoi, niin kuin, ainakin tuntuu sillä, että on alkoi sellainen ymmärrys tulemaan, että mihinkä se hyvä, etenkin nyt tämän kestävyyden ja hiihdon kehittyminen meidilaissa tulee. Sehän tarkoittaa sitä, että samalla metodilla pärjää maastohiihdossa tai kestävyysjuoksussa, mutta meillä ei ole löytynyt hyvä kuvio. No sitten tämän faalun jälkeen alkoi muutenkin tämä hyvä niin kuin kertymä, että saatiin kihun tyyppejä mukaan meidän toimintaan. Joukkueen lääkäri löytyi faalunista vähän, että he olivat maastohiihdon mukana, mutta sitten yhteisten tuttujen kautta niin hän ilmoitti sitten, että teidän joukkue näyttää hyvältä, että hän voisi oikeastaan auttaa teitä, että kun te olette vähän tuommoisia pikkupoikia, että ei ole oikein rahaa, ja meininki näyttää hyvältä, niin hän voisi päätä sen kelkkaan mukaan ja on vieläkin mukana. Ja yksi tärkeimmistä asioista oli tämä hänen mukaantulo, että esimerkiksi vaikka uskallan ihan rehellisesti väittää, että ilman Tuomas Mäkisen mukaantulo, niin Hirvosen Eeron ura ei olisi lähtenyt nousuun, että Eero kamppaili pitkäaikaisen sairauksen kautta ja siihen ei löydyt oikeastaan mitään keinoa, koska siihen asti minä olin oikeastaan yksin valmentajan ja fysioterapeutin kanssa, siinä ei minkälaista taustatukea. Kaikki mitä siihen asti saatiin apua, niin oli jotakin yksittäisiä juttuja sieltä täältä, mutta niin kun laji oli rakennusvaiheessa, ei ollut asiantuntijoita taustalla ja oli hyvin vaikea niin kun tämmöisiä erikoistapauksia saada käsiteltyä ja vietyä eteenpäin. No, lääkärin jälkeen saatiin ravitsemusterapeutti, syksyllä 2016 psyykkinen valmentaja, mikä taas sitten on aivan keskeinen merkitys hänen työllä vaikka Herollinen Ilkan kanssa ja niin edespäin. Tämmöisellä pienellä huijausmetoilla aina vähän niin kuin edelleenkin olla liikkeellä, että rahaa ei ole, mutta pitäisi tätä saada. Ja sitten monet ihmiset on niin hyvää sydämistä, että ne uskoo tuohon ja lähtee mukaan ja auttamaan. Tämä on tavallaan, kun se ymmärrys alkoi lisääntymään, sanoisin, että 2-3 vuotta sitten, niin tämä kuvaa semmoista mietelausta, mitä me aika paljon siihen aikaan käytettiin, että ollaan joka päivä vähän parempia, se riittää, mutta sen päivittäisen työn pitää olla kuitenkin timanttia. Ja siinä on meidän nykyinen mäkivalmentaja Jarkko Saapunki on kuskina ja sitten Hiekkiveran Jari fysioterapeutti, mikä on ollut vuodesta 2003 mukana. Tässä on Herolan Ilkan harjoittelusta. Tästä yksi vuosi puuttuu, mutta tämä on sitä pikkupuolista, kun Ilkka lähti vuodesta 2010-2011 liikkeelle. Nämä harmaat pylvät on kokonaisharjoittelun tuntimäärät. Punainen kuvaa kestävyysharjoittelua. Ja nämä lyhyimmät on sitten mäkiharjoittelu. Ja siihen lasketaan mäkiharjoittelu sillä tavalla, 10 minuuttia per hyppy. Ja siihen tähän lasketaan sitten räjähtävä voima ja hyppelyt ja reaktiolähdöt ja muut mukaan. Eli täältä kun näette, niin tuolla, ja tämä vihreä käyrä on se, minkä alussa näytin, eli montako sekuntia per kilometri, kun koko kausi kaikki hiihdot laitetaan pakettiin, niin ensimmäisellä kaudella Ilkka fisin 8 sekuntia. Sitten kun tuolta nostettiin kestävyysharjoittelu 289 tuntia, kestävyysharjoittelu nosti 440, niin enää 3,5 sekuntia, eli 45 sekuntia parani kympillä hiihtoaika. Sitten kestävyysharjoittelu säilyi hyvin samantyyppisenä, pieniä eroja vaan tuossa, ja pientä kehitystä täällä näin. Sitten kävikin tässä sillä tavalla, että nousitte viime kauteen vähän enemmän, 66 tuntia kaikkia, niin kävikin se, että vaikka hiihtovahti oli täällä jo hyvää luokkaa, niin vielä pystyi tiputtamaan sillä tavalla, että noin 2 sekuntia per kilometri hiihti viime talvena kovempi, eli 20 sekuntia, mikä on 10 kilometrillä hyvä muutos, kun puhutaan semmoista urheilusta, joka on jo yksi kovimmista hiihteistä. Eli kyllä se määrälaki kuitenkin jollakin tavalla tässäkin hommassa vaikuttaa, kun enemmän harjoitellaan, niin jos totta kai se tehdään oikealla tavalla. Ja täällä myös näkyy se, että se Ilkan kanssa on keskitty siihen hyppyharjoitteluun. Täällä on ne tuntimäärät nyt etsinen, mutta täällä on 236 tuntia, tässä on 244, täällä on 182 tuntia, eli kaksi viimeistä kautta. Tämän kausi mukaan lukien tämä kuluva kausi, niin hänen kohdalla hyvin voimakkaasti pyritty panostamaan siihen hyppäämiseen, kun on hypätty enemmän ja sitä hänen heikointa kohtaa parantamaan. Tässä näkyy janalla kaikki Ilkan hiihtämät 10 kilometrin kilpailut maailmankapissa. Eli tässä on taas tämä sama nolla viiva on se hiihto-osuuden viidenneksi nopein hiihtäjä, jota minä pidän nollamiehenä. Sitten nämä miinusmerkiset lukemat on hiihto-osuuden nopein hiihtäjä. Eli jos siellä on -3, niin se tarkoittaa, että se hiihto-osuuden nopein hiihtäjä on hiihtänyt jokaisen kilometrin 3 sekuntia kovempaa kuin se viidenneksi nopein. Eli se on ollut 0,5 minuuttia kovempi siinä. Sitten tämä on hiihtoisen 3/10 nopein. Eli tämä menee pitkässä juoksussa vuosien. Täällä on ensimmäiset Ilkan hiihdot vuodelta 2012.
nämä viimeiset on 2018 kevättä. Eli esimerkiksi tämä 30, se hiihtelee suurin piirtein samaa vauhtia, nähdään viiten sen 8-9 sekuntia sille viidennelle. Ja kun Ilkka lähti, tuolla oli huonon hiihto, ensimmäinen Salpasselan maailmankappi, niin 15 sekuntia per kilometri. Siitä se pikkuhiljaa on tasaantunut tänne näin. Ja nyt ollaan täällä, että melkein poikkeuksista hiihetään tuonne nopeammin kuin tuo hiihtosuuden viidenneksi nopein, riippuen jotenkin vähän siitä lähtöpaikasta. Eli tämä kertoo siitä, kun vuosien varrella tämä trendi laskee, kun YHOssa tämä on sellainen aika hyvin mitattava, että käytössä katsoen kaikki urheilijat kiertää kaikki maailmankapit, ne on ne samat urheilijat. Maastohiirissä paljon enemmän sitä vaihtuvuutta monessa muussa, mutta meillä on sama porukka, niin sillä oli kuin yksittäinen maailmankappi ennen arvokisoja, minkä porukka jättää välistä, ne samat jätkät pyörii sillä koko ajan. Jos tämä trendi laskee, niin sillä ollaan oikealla tiellä. Totta kai jokainen, kun vuosia tulee, niin yleensä se kehittää, mutta kysymys lähinnä siitä, että suhteessa muihin joukkueisiin, suhteessa muihin urheilijoihin tehdään selkeitä tason nousuja, niin siinä silloin voidaan sanoa, että joku niin kuin joukkuetasolla suuremmassa mittakaavassa onnistuu. No, tässä on Hirvosen Eerolta samanlainen käppyrä, kokonaisharjoittelu, tuntimäärät, kestävyys ja mäkiharjoittelu. Tässä näette nämä kolme ekaa vuotta täällä, nämä oli juniorivuosia, vielä voi sanoa, harjoittelu aika vähäistä, mutta täällä oli myös paljon sairasteluita, ei pysty harjoittelemaan kunnolla. Ja silloin ensimmäinen kausi, kun hän kiersi, oli 16 sekuntia keskiarvo. Sitten oli eka tervekausi täällä näin, kestävyysharjoittelu tuli se 110-105 tuntia tuonne lisää, niin hiihtovauhti parani vähän toista minuuttia kympille. Ja sitten ei tänne sen isompia tuntimäärälisäyksiä ole tullut juurikaan, mutta se, että ylipäätään vaan jauhetaan ja jauhetaan, tehdään samoja asioita, niin siitä se pikkuhiljaa paranee. Ja nyt on viime kaudella 1,36 sekuntia. Akito Vatape voitti viime kaudella YH maailmankapin ja hänellä tämä lukema on muistaakseni 202,5 sekuntia. Eli Ilkka ja Eero hiihtää selvästi kovempaa kuin Vatape tällä hetkellä. Toki Vatape, kun lähtee aina kärjestä, niin hän ei tarvitse kaikkea laittaa pelin, se on vähän, että miten sitä vertaa, mutta tämä on ihan selvä analyysi, että hiihtovauhti meidän puolella riittää ollakseen maailman parhaita, mutta pitää oppia hyppäämään. Sitten voitte kuvitella, miltä valmentajassa tuntuu, kun näitä pikku poikia on jostakin Vuokatin leiriltä katsottu vuotta 2007, kun ne kirjoitti leiripalautteita Mäki Karnevalin jälkeen, että leiri muuten hyvä, mutta seikkailurata alan paska. Oli siihen aikaan Vuokatissa kesäpoikana vedin tämmöisiä mäkihyppykarnevaaleja ja sitten nämäkin miehet aina siellä naamansa näytti 10-vuotiaana ja niin edespäin. Ja sitten näiden kaikkien vaikeuksien jälkeen noustaan tuohon, ne tuolla podiumilla seisoo tai olympiakisossa kiroilee 6-8 sijaa, niin kyllähän se hyvältä tuntuu. Sitten joukkueharjoittelun näkökulmasta minä kaivan tästä muutamia. Eli tämä menee sillä tavalla, että vihreä pylväs on kestävyysharjoittelu, alta-aerobisen kynnyksen oleva harjoittelu. Joukkueen keskiarvo 433 tuntia vuodessa. Vauhtikestävyysharjoittelu, eli aerobisen ja anaerobisen kynnyksen välissä, se on 18.38 ja sitten yli anaerobisen kynnyksen oleva harjoittelu 17.43 sisältäen kilpailut. Sitten on voimaharjoittelu, eli tarkoittaa niin kuin mäkihyppyyn tähtävää voimaharjoittelua, taas niitä hyppelyitä, eli ilman painoja ja painojen kanssa tehtävä voimaharjoittelu. Sitten on mäkihyppyn käytetty aika, eli 10 minuuttia per hyppy, eli tästä niin kuin näette, niin se on vähän yli 600 hyppyä vuodessa, 100 tuntia on 600 hyppyä. Siellä on Ilkalla, eli tämä Don tarkoittaa täällä Ilkka-Herolaa kaikista eniten hypättyä ja niin poispäin. Yksi mielenkiintoinen pointti, joukkueen keskiarvo 433 tuntia, meidän joukkueen kaksi kovinta hiihtäjää, Ilkka 401 tuntia, Eero Hirvonen 480 tuntia. Sitten on Leivi Mutu 450, Mäkiaho 450, Matti Herola 450. Ja tämä sama toistuu myöskin viime kaudella, eli kaksi kovinta hiihtäjää harjoittelee kestävyyttä vähiten meidän joukkueessa. Tehoharjoittelussa ei juurikaan ole tällä eroja, eli tämä 35 keskiarvo näkyy Leivillä vähän enemmän tuolla, Ilkalla 38 tuntia, muilla puolilla Arttu Mäkiaholla, koska hän on todella räjähtävä, nopea tyyppi, niin on myös tehoharjoittelua kaikista vähiten. Eli tälleen karkisti me jaetaan tätä näin, että kellä on valmiit ominaisuudet siihen, niin jos hän tekee paljon tehoharjoittelua, niin yleensä tarkoittaa sitä, että hänen elimistö alkaa keräämään nestettä ja hän sairastuu ja aineenvaihdunta ei pelaa ja sitten mies näyttää niin lihapullolta hyppyrimäessä ja niin edespäin, alkaa vaikeudet. Tämmöisiä niin kuin vähän
suoristettuja esimerkkejä. Siinä on prosenttia kaumat samasta, eli karkeasti ottaen kestävyysharjoittelun osuus on se 65-70% koko kakusta. Taas esimerkiksi Ilkalla kaikista niin kuin suhteessa vähiten 56%. Tehoharjoittelun osuus on se 5-6%. Tätä tehoharjoittelun, siis yli aerobisen kynnyksen olevan harjoittelun osuutta on pyritty koko ajan nostamaan, mutta se on tosi vaikea nostaa meidän lajissa, koska me hypätään paljon, tehdään näitä mäkeen niin kuin kehittäviä ominaisuuksia, hyppelyitä, muita vastaavia. Se hermosto on koko ajan niin kuormittunut, että tosi tarkka, että miten paljon pystytään hiihtopuolella tekemään kehittäviä harjoituksia. Tässä on samat lukemat vuodelta 2017-2018. Niin kuin näette edelleen, Ilkka 461, eli tänne tuli se 60 tunnin lisäys, mikä aiheutti sen hiihtovauhdin lisäyksen tehoharjoitteluun 5 tuntia lisää. Eli tällä ei voi selittää, ehkä vähän voi selittää, mutta ei merkittävästi. Eero 443, muut pojat selkeästi enemmän. Leevillä löytyi semmoinen mielenkiintoinen juttu, kun hän oli alipalautuneessa tilassa tai ylirasittuneessa tilassa. Kun mitä haluaa sanoakaan, niin hänellä tehoharjoittelu väheni huomattavasti. Tämä oli 44 tuntia edellisenä vuonna, nyt oli 33 tuntia. Niin hän paransi hiihtotulosta kaikista eniten, 45 sekuntia, mikä näkyy muutama diaa myöhemmin tuossa. Tässä ei ole mitään muuta ihmeessä siihen edelliseen verrattuna, muuta kuin se, että joukkueen kestävyysharjoittelun keskiarvo nousi jonkun verran. Se ei ollut ihan niin iso muutos, se oli vähän isompi muutos kuin mitä me oltaisiin haluttu. Ei minä ole tuhunut sen tarkemmin. No sitten näitä joita ajattelin, että tämä nyt on varmasti se jossakin määrin tärkein Antti. En tiedä, miten sen ihmiset ylipäätään ajattelee, mutta tässä pyrin tuomaan joitakin eroja siihen niin sanottuun perinteisen suomalaisen kestävyysharjoitteluun. Tiedän sen, että varmasti määränlaki on tärkein, millit on tärkein, hiihtosuoritus selittävä tekijä, niin edespäin. Mutta minä itse pyrin ajattelemaan sillä tavalla, että kestävyys urheilussakin nopein ja taitavin voittaa. Miten se ajatusmaailma näkyy meidän jokaisessa harjoituksessa? Sillä tavalla, että vaikka hiihtää 50 kilometrin kilpailu, silti nopein voittaa. Ja erityisesti näkyy meillä, missä me hiihtään 10 kilometriä, parhaimmillaan 20 minuuttia, keskiarvoisesti ehkä 23 tai 24 minuuttia. Et varmasti pitää olla tosi kestävä, mutta miten meillä on samaan aikaan tosi nopeita. Miten meillä kehitetään irtotukykyä loppukirja sillä tavalla, että me tavallaan päästään 9-9,5 kilometriä aika helpolla, ja sen jälkeen me sitä irrotaan vielä semmoinen kirja, että kilpailu voi voittaa. Se on meillä se haaste. Yleensä nämä parhaat hiihtäjät kuitenkin sitten kaikista kestävimmät kaverit, ne lähtee vähän sitä takamatkalta. Monesti käy niin, että just saa sen päälle, että on kiinni, mutta pojat on niin kuin tavallaan hiihtäneet semmoista helppoa vauhtikestävyyttä tai helppoa anakkia siinä 9 kilometrin sitten laittaa kaasun pohjaan, niin ei niillä kovilla kaverilla siitä enää mitään mahdollisuuksia. Eli niin kuin sanoin, tämä hermolihasjärjestelmä meidän lajissa on tosi kovilla. Sillä joka päivä on jotakin kuormaa tulee tänne. Miten samalla kehitetään kestävyyttä sillä tavalla, että se nopeus säilyy, eikä ajeta hermostoa tukkoon. Taloudellisuus nopeassa hiihossa. Esimerkiksi vaikka aina sanotaan sitä, että ennen arvokisoja pitää päästä liukkoille lumelle hiihtämään. Ja minkä takia me sitten harjoitellaan kesällä tai syksyllä, vaikka hitaalla rullasuuksilla. Miksi me teet hidasta kestävyysharjoittelua? Meistä tulee varmasti kestäviä, mutta meistä tulee hitaita. Mutta kun tiedetään, että hiihtonopeudet kasvaa koko ajan, varmasti hiihtotekniikan kehittymisen takia, latuprofiilien muutosten takia, suksiteknologian kehittymisen takia niin poispäin. Esimerkiksi käsittääkseni hiihtopuolella on tapahtunut näin, että noin 6,5 metristä sekunnissa on kasvanut 7,5 metrin sekunnissa hiihtonopeus, niin miten se näkyy siinä kokonaisharjoittelussa? Hiihtotekniikka, lantio korkealla, aktiivinen, suorempi jalka, ennen hiihti aika voimakkailla kulmilla tuolla alhaalla, vaati enemmän lihaskestävyyttä. Se kontaktiaika on nykyisin minun mielestä paljon nopeampi, koska ei mennä enää kyykkyyn, vaan tehdään tavallaan semmoinen ikään kuin esikevennetty hyppy tai esikevennetty pudotus jokaisella kerralla. Miten se näkyy meidän harjoittelussa? Käytetään lihaksen elastista komponenttia hyväksi. Tehdäänkö silloin loikkaharjoittelua riittävästi? Ohjataanko se? Se vaatii tosi paljon urheilta taitoa enemmän kuin ennen. Ennen mentiin, laittiin
leukarinta vedettiin 10 minuuttia ylämäkeä, laskettiin 5 alas ja taas 10 ylämäkeä 5 alas. Nyt hiihdetään 1-2 minuuttia tosi kovalla tempoisesti ylämäkeen, tulee mutkalasku alas, joku käännös, taas sama juttu. Miten se näkyy meidän harjoittelussa? Sitten ainakin minä hain sitä mielikuvaa, se on ehkä vähän väärä, mutta niin kun ennen oli painetta aika paljon etureisillä, kun hiihdettiin vähän taimassa asennossa, vähän alempana, että nyt ollaan niin ylhäällä aktiivisia, silloin perseen ja takarinen pitää olla aktiivisempi. En tiedä, onko se oikea mielikuva, mutta sitä minä ainakin yritän opettaa urheilijoille, että eteenpäin liikuttaessa pitäisi tuntua siltä, että painetta tuntuu tällä puolella enemmän, takapuolella enemmän, kuin ei niinkään etureilla, vaikka totta kai lopullinen työ tehdäänkin etureilla. Niin, painava pudotus ylös. Siis kaikki tavallaan perustui siihen taitoon, suksitaitavuuteen, painon siirtoon. Ja sitten kun tehdään tätä painavaa tiputusta, eli se tarkoittaa sitä, että kun mennään korkealle tänne näin, niin se on vaan tavallaan lyhyt tiputus, että se energia virtaa keskivarton läpi sen sukseen, miten se onnistuu. Ja jos meiltä puuttuu esimerkiksi vahva ylävartalo, niin se ei ole mitenkään mahdollista. Tai sitten vastaavasti, jos meillä on vahva ylävartalo, mutta me ei pystytä hiihtämään korkeassa hiihtoasennossa, niin sitten menee enemmän niin kuin vetäväksi tai semmoisiksi vähän niin kuin soutamiseksi se ylävartalon työ ja se hiihto. Ja sitten meillä ei voi käyttää oikeaa hiihtotekniikkaa, soutamiseksi, mutta siitä vahvasta ylävartalosta ei ole mitään hyötyä, koska me ei päästä sinne korkeaseen hiihtoasentoon. Eli jokainen palanen sen tekniikan osalta pitää olla paikalla, jos meinataan, että niin kuin se hiihtoidea, mitä minä tekniikan puolesta ajattelin, toteutuu. Sitten lisäksi se, että kun ei olla niin paljon tehdä lihaksella alhaalla työtä, ei olla staattisessa asennossa, se pieni lihaspumppu, mikä tulee, niin se työntää verta koko ajan vähän paremmin sydäntä kohti. Eli se on tärkeää myös siinä, että kun ollaan ylhäällä, tehdään se pieni pumppu siihen, niin se staattisuus häviää hiihdosta ja saadaan niin kuin veren virtausta pidettyä yllä kohti sydäntä, mikä niin kuin etenkin siinä vaiheessa, kun väsytään, jos hiihto alkaa vajoamaan alas ja lihas ei enää pumppa kunnolla, niin se tavallaan tekee tuplavirheen siihen se hiihtämiseen, se veren virtaaminen sydäntä kohti vähän niin kuin vaikeutuu. Aika vaikeasti selitetty, mutta jospa sitä joku saisi selvää. No, ylävartalon merkitys YH:ssa on totta kai tärkeä, mutta miten sitä tehdään sillä tavalla, että lihasmassa ei kasva yhtään, eikä liikkuvuus kärsi. Liikkuvuuden merkitys on tosi tärkeä hyppyrimäessä. No, me tehdään se oikeastaan jakamalla niin, että meillä on lajivoima, tasatyöntö, mitä me tehdään aika paljon, ja erilaiset versiot sinne. Ja sitten taas toisella tehdään niin kuin räjähtävää voimaa ylävartalolle, eli vain niin kuin lyhyitä sarjoja tai räjähtävä voima kautta maksimivoima, missä sarjapituudet ei ylitä 3. No, ryhmän näkökulmasta tarkoittaa sitä, että tuntimäärät on kohtuullisen vakiot vuosien välillä ja aaltoliike on vähän pienempi kuin ennen. Ennen saattiin mennä leirillä tosi kovaa, että 30 tuntia menti, sitten oltiin tillintallin 2 viikkoa, vaan nyt pyritään siihen, että totta kai sillä on sitä aaltoa, on palauttoja viikkoja, mutta niin kuin koko ajan harjoitellaan suhteellisen kovaa. Leirin lopussa ei veritä sillä tavalla, että yleensä ehkä ne vanhemmat oli se, että tosi pitkiä lenkkejä, tosi kuluttavia lenkkejä leirin loppuun. Sitten oltiin aivan helekkarin väsyneitä, kun lähdettiin leiriltä kotiin. Me ollaan käynyt sen niin, että pari viimeistä päivää ei missään missä palautella, mutta jatketaan vasta samalla sitä harjoittelua. Ja sitten se palauttava jakso ei tarvitse olla niin pitkä siellä kotona. Ja jos se leiri yleensä päättyy tämmöisiin kestävyysharjoituksiin, niin sitten kotiin mennä, niin se ei tarkoita sitä, että me mennään lepäämään tai otetaan lepopäiviä, vaan vaihdetaan vaan kehon tai sitä kuormitusta kehon eri mekanismeille. Esimerkiksi siellä voi tehdä vaikka taitoharjoittelua sitten tai ylävartalolle harjoittelua, tai sitten voi hypätä hyppyrimäistä tai jotakin muuta vastaan. Voi tehdä vähän pelejä tai muuten tämmöistä hyötyliikuntaa. Ja niin. Eli no ylipäätäänkin lepopäiviä on tosi harvoin. Ehkä voi olla kerran 3 viikkoon tai kerran kuukaudessa. Totta kai sitten keväällä on kuukauden mittainen pitempi jakso, että levätään, mutta niin kuin normaali harjoitus arjessa kesällä syksyllä ei juurikaan lepopäiviä ole ja ei ole leirilläkään. Sillä tavalla, että leirillä pidetään, me huomattavasti kaikista paras on tehdä, jos vaikka viikonloppuna on semmoinen kevyempi jakso, missä lihakset täyttyy energiasta, niin me harjoitellaan lauantaina 1 kerran ja sunnuntaina 1 kerran. Ja sitten palataan normaali harjoitusrytmi, eli 2 kertaa aina päivässä. Ja
harjoituksia on lyhennetty 2,5 tuntia 4-5. Se on hintalaatusuhteelta meillä se parempi. Selvä ideologinen ero ykkös- ja kakkosharjoituksen välillä. Eli ykkös, me ollaan jaettuna niin kuin ykkösestä kasiin, vähän niin kuin auton vaihteet. Eli ykkönen on semmoista, se, siis se PK1, kakkonen on PK2 ja niin edespäin. Kolmonen vauhtikestävyys ja näin poispäin. Kutonen on määräintervalli, 7 on tehointervalli ja 8 on kilpailut. Ja näin. Esimerkiksi tämä ykkösalueen ymmärtäminen oikein on tosi tärkeää. Se ei ole palauttava harjoitus missään nimessä, koska se kuluttaa energiaa. Tärkeämpää on, että se on pyörittelevä, helppo harjoitus. Yleensä tehdään eri tavalla kuin hiihtämällä, sitten tehdään pyöräilemällä, hölkkäämällä, pertsaa hiihtämällä. Ei anneta painetta lihakselle eikä sydämelle, mutta kuitenkin pyritään semmoiseen sykkeeseen noin 125-130, että sydämen laskimapalu on maksimissaan. Sen takia, että sydänlihas kehittyy maksimaalisella tavalla niissäkin helpoissa harjoituksissa. Ja tämän jälkeen sitä verivirtaa kiihdytetään sydämen sykettä lisäämällä. Tämä on tärkeää ykkösharjoituksessa. Kakkosharjoitus on pääharjoitus. Tehdään hiihtämällä, oikea hiihtoasento, koko ajan paineistettu lihas, eli sillä tavalla kehitetään sitä lihaskestävyyttä. Selkeä ideologinen ero. Sitten on tehoharjoituksia. Näitä voi aina hyviä mielikuvia luoda tähän, että totta kai mennään aina kovaa, mutta ikinä ei saa tehdä sitä, että panta tulee jalan ympärille, ja tavallaan niin kun se alkaa ahistamaan niin paljon, että on pakko tiputtamaan vauhtia ja alkaa niin kun psyyke hajoaa ja alkaa miettimään sitä, että olisi mukavampi olla jossakin muualla kuin täällä. Ja no vanha valmentaja sanoi sitä, että aina vähän niin kuin liekin päällä, eli jos tälle käden alla sytyttää liekin, niin jos menee liian lähelle, niin silloin se polttaa, jos liian kaukana, niin kylmä. Että sopivalla tavalla pitää osata aina vie sitä tehoa, niin kuin sitä tehoharjoittelua eteenpäin niin, että vaikka se fiilis on tavallaan sama, mutta kun pikkuhiljaa järkevästi rakentaa sitä koko paletteen että vauhtien kautta, niin se vauhti vaan kasvaa. Ja tämä on ihan hyvä semmoinen, mitä urheille käytän, että liekin päällä mennään. Ja sydämen opittava toimimaan aina rennosti, eli jos opetetaan siihen, että harjoitukset mennään liian kovaa, tehoharjoitukset lähdetään aina kaasupohjassa liikkeelle, niin elimistö oppii toimimaan jäykästi, sydän oppii aina toimimaan vähän liian isoa painetta vastaan, ja se käynnistyy psyykkisesti sillä tavalla, että kun kisa alkaa ja lähdet startista, niin elimistö ei varmasti toimi, koska se on opettu väärällä tavalla toimimaan, eli sydämen pitää toimia rennosti myös tämmöisellä maksiminopeuksilla. Ja totta kai samalla niin koko lihaksista. Tehot ja kisat kulkee tasaisesti läpi vuoden, ei tehdä tehoblokkeja, ei huippukunnon rakentamista, just tämän lajin luonteen takia, että kierretään kaikki maailmankapit säännöllisesti läpi. Ja vielä tuolta niin tiimin näkökulmasta, tässä on jonkun verran käytykö näitä läpi, niin tästä oikeastaan voi poimia sen, että urheilut on meillä aika paljon mukana siinä ideassa, mitä me tehdään. Vakioidut testit kihun kanssa ja näiden pyritään objektiivisen analysointiin. No kukapa nyt siihen ei pyrkisi. Sitä on meille aika merkittävä pienestä lajista. Me ollaan noin 200 päivää vuodessa yhdessä ja minä en juurikaan salli poikkeuksia siinä, että leiriltä ei olla poissa, vaan kaikki urheilut on aina leirillä mukana. Ja se toimii maajoukkue sillä tavalla. Meillä on kasattu koko se asiantuntijaryhmä sen maajoukkue ympärille. Ja tämä on se tapa. Jos haluaa tehdä omalla tavalla, niin voi tehdä, mutta sitten se pitää suorittaa omilla rahoilla ja omilla taustatiimeillä. Ja niin kuin sanottu, pieni laji, niin ne resurssit kohdennetaan kaikkien meidän ryhmien osalta samalla tavalla. Me pyritään, että se tieto vuotaa totta kai alaspäin nuorten maajoukkueisiin. Ja on niin pieni porukka, että se on itse aika helppokin sitä tietoa vielä alaspäin, miten me ajatellaan. Valmius tapahtuvan osallistuva asiantuntijuus on sitä, ja pitkäjänteisyys siinä, että meillä on fysioterapeutti, on tavallaan apuvalmentajana. Se ei ole semmoinen, että se odottaa hotellilla, että nyt mennään käsittelyyn, vaan se on koko ajan ollut vuosikausia siinä harjoituksessa mukana. Samalla jos lääkäri on hyppyrimäillä mukana, psyykkinen valmentaja samalla tavalla. Niitä pitää ymmärtää valmennuskokonaisuus. Ihan turhaa, että ne asuu jossakin muualla tai että ne ei tajua, mitä itse lajissa tapahtuu. Tavallaan tämä niin kuin, ehkä saattaa, tässä oli tosi paljon asioita, näitä voi niin kuin viedä paljon pitemmällekin, mutta aina kun sanotaan, vaikka joku Juha Meito on sanonut aikana, että on tosi helppoa, että välillä hiihtää vähän hitaasti ja välillä kovaa, ja se on niin kuin siinä se idea, että se ehkä onkin just sillä tavalla, että kun on tosi hyvin toimiva kulttuuri, ja se näyttää päällisin puolin tosi yksinkertaiselta, mutta sitten monesti unohtuu, että se hyvä kulttuuri koostuu niin kuin sadoista ja sadoista tosi pienistä palaista, pienistä siirrepalaista, mitkä pitää osata hyvin, ja jokaisen urheilijan pitää osata ne vielä niin kuin
priimasta, jos meinaa, että pitää olla se ajatus kristallin kirkkana, pitää tietää tasan tarkalleen, mihin se ideologia perustuu, kun harjoitellaan, että niin kuin voi pärjätä. Tässä lyhyesti esimerkki leiriltä, eli tämä on meidän viimeisin leiri Rukalle Vuoketissa, ja kun puhumme sitä hermostosta ja sen kehittämisestä, että tavallaan niin kuin pyritään pois sitä hitaudesta, pyritään olemaan nopeita, räjähteviä joka päivä, niin täällä näkyy, että esimerkiksi maanantaina meillä on matkustettu Rukalle, siellä on käyty hyppäämässä ja herättämässä hermosto. Tiistaina mäki, iltapäivällä mäki, sitten tehtiin tämmöiset kontrollihypyt, staattiset esikevennetyt. Mäen jälkeen kevyt hölkkä, vähän aineenvaihduntaa hikeä päälle, että pystyy taas seuraavana aamuna hyppäämään. Sitten keskiviikko iltapäivänä tämmöinen pitkä vauhtikestävyysharjoitus, tunnin mittainen yhtäjaksoinen, missä kerran 10 minuuttiin tuommoinen maksimaalinen 10 sekunnin sprintti. Torstaina nopeusvoimaharjoitus ja ylävartalo. Me tehdään kerran viikossa tähän tämä ylävartalon räjähtävävoimaharjoitus. Sitten iltapäivällä taas tämmöinen tosi kevyt pyörä, missä syke on 120-130, pyöritellään helposti, kehitetään kestävyyttä samalla sydäntä. Perjantaina taas mäki, vähän pitempi vaellus. Matkustus vuokattiin, hiihtotunnelissa taas pikkusen erikoisuutta, tasatyöntöä, muutama vähän kovempi pätkä määräintervallia ja muutama tuommoinen nopeampi tehuintervalli. Ja vuokatin pätkä jatkuu sitten vielä sillä tavalla, että sunnuntaina on puolikas päivä lepoa, siihen kuuluu lentopallo ja sitten tämä outo rimpus tarkoittaa sitä, että siinä on tuommoinen niin hermoston herättely, vähän sen mäkitaitoa, laskuasentoja, aitahyppelyitä, sen semmoisia. Maanantaina vakioitu harjoitus, tämmöinen 10x25 sekuntia hiihtomatolla, eli tehdään maksiminopeutta, kokeilla miten nopeasti pojat pääsee matolle. Ja harjoitus pidetään tosi lyhyenä, nämä tehoharjoitukset muutenkin on tarkoitus sillä tavalla, että kun tehdään tehoja, niin se ydin on siinä, se kestää, mikä kestää. Alkuverryttyjät ja loppuverryt on tosi lyhyitä, eli me ei haluta hukata energiaa siihen, että me tehdään vaikka 2,5 tunnin yhteisharjoitus, vaan se on tosi lyhyt. Sitten iltapäivällä mennään pyörittelemään taas niin kuin helposti tämmöistä niin kuin pyörää, juoksua, uintia ja muuta. Ja taas sillä ykkösen idealla ei palauttaen, vaan sopivalla tavalla kehittäen. Ja tämmöistä myllyä me pyöritellään sitten aika pitkälle. Tämä on hyvin, hyvin kuvaava esimerkki sitä kotiharjoittelusta. Ja tähän tilanteeseen sitten toi mukaan ajaa. Tässä on meidän urheilijat Mäkiaho, Mutru, Hirvonen ja Herola. Ja sieltä kun tultu pikkuhiljaa, nyt on kaikki. Eli tämä on se Ilkan, mihin viime kaudella päädyttiin. Ja tässä on Hirvonen, Mutru ja Mäkiaho. Eli ihan hyvä trendi siinä kaikilla urheilijoilla. Siinä on kuva viime talvena Ranskasta. 10 vuotta ekaa kertaa oltiin joukkokilpailussa podiumilla. Totta kai oltiin tosi pettyneitä, kun ei oltu kakkosia. Saksalle hävittiin siinä loppukirissä. Sitten puolta vuotta tuli kopiin ja sanoi, että ei kannata olla pettynyt, että 10 vuotta ekaa kertaa podiumilla. Sitten mä omahin pettymyksen.